Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa hieman erilaisten laitteiden pariin. Kuten taustalla näkyy, niin siellä on höyrylaivoja. Täällä on Lappeenrannan satamassa menossa höyrylaiva Regatta, joka itse asiassa alkoi jo eilen. Mutta mä en päässyt eilen paikalle, koska mä olin seuraamassa vauhtiveneiden Suur-Saimaan ajoa tuolla Puumalan suunnalla. Mutta tutustutaan nyt vähän noihin veneisiin. Eilen niihin olisi päässyt sisällekin kattelee, tänään ei, kun ne valmistautuu nyt pois lähtöön. Mutta katsellaan vähän veneitä tällä ulkoapäin, miltä ne näyttää, ja tutustutaan hieman alueen tunnelmaan. Onkohan tuossa alueen tai osallistujien pienin alus? Ei ole kovin suuri höyrylaiva tuo lalli tossa. Hauskan näköinen. Käydään tässä ensin läpi vähän tätä rivistöä, mitä täältä löytyy ja minkä näköistä. Halkopinot on ainakin näyttäviä kyydissä, ja niitä varmaan palaa. Joillakin on pitempi matka tietysti, kun nämä tosiaan kokoontuu koko Saimaan alueelta tänne täksi viikonlopuksi. Niin kuin tuossa alkujuonnossa jo sanoin, niin eilen noissa olisi ollut avoimet ovet, sinne olisi päässyt tutustumaan tekniikkaan ja noin, että miten ne on laitettu ja hienosti kunnostettu. Mutta tää jäi nyt meiltä valitettavasti kokematta, tai ainakin minulta. Tuolta tulee yksi jo, on tehnyt lähdön. Siellä ne heiluttelee kannella. Siististi se kulkee laiva, isompikin höyrylläkin. Meinasin jo tuossa sanoa, että jos eilen oltiin niiden nopeimpien veneiden parissa, niin nyt on sitten nämä kaikkein hitaimmat, mutta toi sillä lailla kulki, että kyllä noin ihmisvoimalla liikkuvat on vielä hitaampia. Netistä luin, että joku 30 osallistujakohan tässä oli tänä viikonloppuna ilmoittautunut. Toi Karjalankoski tossa ei ole höyrylaiva. Se on täällä satamassa aina. On siinä iso metristä, vähintään metristä halkoa jossakin kyydissä, mikä aiheuttaa sitten höyryt, tai sen avulla tehdään tietysti höyryt. Jaha. Sieltä höyryä puskee. Joo, näitten pitäisi tehdä lähtöä nyt seuraavan 2 tunnin aikana tästä eteenpäin, mutta ainakin osan kansilla vasta ruokaa syötiin ja näin poispäin. Mutta eiköhän noi tosta kohta rupee lähtemään. Mä menen tonne sataman kärkeen vähän seurailee niiden lähtöjä kuvailemaan. Siinä hauskasti yhdistyy uutta ja vanhaa, kun on vanha höyrylaiva ja siellä on suppilautaa kyydissä.
Se on oikein tullut Savonlinnasta. Siinä näin Tommi-niminen juuri lähti laiturista. Ja Tytti vierellä. Joo, mä kävelen tonne Kärkeen paviljongille vähän kuvaileen, niin jos näitä lähtee enemmänkin, niin nähdään sitten niiden ohiajoa siihen paremmin. Täällä kun pitää ihmiset ääntä ja on musiikkia vähän siellä täällä ja koirat haukkuu sun muuta, niin mennään tonne ehkä rauhallisemmalle kohdalle. Saa nähdä, onko se sitä vai ei. Näin epäilisin. Tohan nää hienon näköisiä ja tosi hienoon kuntoon laitettu. Todella siistissä kunnossa oli tuokin. Niin kuin on toi Tommikin, mikä tuolla menee. Ja kyllähän se mukava äänettömästi kulkee. Onko noin kiinni toisissaan noin 2, kun ne menee ihan samaa vauhtia. Siellä on laulutuokio menossa ton sisällä. On täällä rannassa näin vielä eilisen vauhtivene tapahtumankin kalustoa. Kaikki ei ole suoriutunut illan aikana pois. Oikeassa olin, ei täällä ainakaan tällä hetkellä ole paljon ihmisiä. Meinasin kiivetä tonne paviljongin ylätasolle kuvailee teille noitten laivojen ohiajoa. Äsken siellä joku taas tööttäili lähtömerkiksi. Katsotaan millaista materiaalia saadaan. Vähän täällä tuulee, toivottavasti ei tule kauheasti kohinaa. Ääntähän noista laitteista ei lähde. Sitä toki ei tarvi nauhalle saada. Ja sieltähän sitä yksi tulee juuri. Äskeinen tööttelijä taisikin olla toi Saimaa, mikä risteilee täällä muutenkin. Eli toi ei ole tosiaan höyrylaiva, mutta kuvataan sitäkin nyt teille pätkäksi tosta ohi ajaa. Tuolla tosiaan pääsee risteilylle tuosta Lappeenrannan satamasta. En osaa sanoa, että mihin se tällä kertaa risteilee ja millaista reittiä. Mutta selvitelkää itse se. Ja valehtelenko mä? Kyllä siellä hirveä halkopino on tuollakin. Et onkohan tää kuitenkin eri paatti? Siinä lipuu Saimaa-niminen höyrylaiva. Hienosti ja äänettömästi se menee. Veden ääni on ainoa mikä kuuluu. Nyt kun ei ole höyrylaivoja just kuvattavaksi tällä hetkellä, niin kuvataan kierros miltä täältä paviljongista näyttää. Tehdään tämmönen 360 kierros tähän näin. Semmoiset näkymät täältä on. Elikkä Lappeenrannan keskustahan on tuolla.
Satamatori jää vähän tohon nyt piiloon. Siellä on Etelä-Karjalan, missä mun sormi? Siellä on Etelä-Karjalan keskussairaala ja UPM 10 tehtaat. Tuolla on Karhusaari, mikä on erittäin hieno paikka. Kannattaa ehdottomasti käydä ja siitäkin tietysti löytyy täältä video. Mutta jäädään odottelee lisää höyrylaivoja. Joo, tapahtumahan tosissaan on höyrylaivaregatta. Mutta voikohan tossa noin niin sanoa enää höyrylaivaksi? Aika pieni se on, että enemmänkin tommonen höyryvene, mutta on siellä porukkaa. Taitaa 6 henkeä olla kyydissä kuitenkin, että kyllä sinnekin väkeä mahtuu. Tietysti se menee nyt tuo aika kaukana, mulla on zoomattu aika reilusti tätä, niin se näyttää tietysti tähän paljaalle silmälle vielä pienemmältä ehkä kuin mitä se on. Mut hienosti se lipuu ja äänettömästi. Ja nyt siellä soittelee torveen joku vähän isompikin. Kohta tulee jotain muutakin nähtävää ohi. Tässä tää etumainen ei ole nyt regatan osallistuja. On vähän erilainen paatti kyseessä. Mut siinä takana, sieltä tulee sitten taas jo höyrylaivaa. Siinä on 2 täysin eri aikakauden laitosta nyt sitten peräkanaa. Olisi tommonen mahtava vekotin toi etumainen tossa, mutta ne on niitä mahdottomia haaveita, tollaset laitteet. No toisaalta niin on noikin, mutta se on omalla tavallaan mahtava sitten taas tää. Jotain hienoa nois vanhois laivois kyllä on. Jaha, ja sit siitä tulee
kolmas erityyppinen päinvastaisesta suunnasta, eli purjevenettä. Vähän kaikkea yhteen samaan kuvaan. Tää taisikin lähteä ensin väärälle väylälle, kun se meni tonne päin jo jonkin matkaa ja teki täyskäännöksen, palasi tähän takaisin ja lähtikin nyt sitten menee tota väylää pitkin tonne, missä mun sormi on, tonne päin. Ilmeisesti huomasi siinä vaiheessa, että nyt oli keula väärää suuntaan. Ei se mitään, onneksi tuolla oli mahdollisuutta kääntyä ympäri. Zie je dat blauw-wit ding? Helemaal daar, ja. Die moet een paal. Ja, meenemen niet. Meenemen niet. En daar die people vertelt aina kuva. Ja.
Se oli sellainen pätkä tämä. Mä tuolla odottelin 3 tuntia, että niitä lähtee noita höyrylaivoja. Siinä aikana niitä meni ohi noin, mitkä tässä videolla näit, jos jaksoit katsoa, ja toivottavasti jaksoit. Toivottavasti myös tykkäsit siitä, mitä näit. Mut joo, näitten piti 12 mennessä olla lähtenyt ja siitä on jo puoli tuntia, kun se aikaraja täyttyi. Ja suurin osa edelleen laiturissa. Mun on nyt jatkettava matkaa muualle, mutta nähdään seuraavan videon parissa ja se on morjens!